Kansalaiset, rauhaa rakastava kansamme, joka toista vuotta on jännittänyt kaikki voimansa äärimmilleen, rakentaakseen maansa jälleen kukoistukseen edellisen sodan jäljiltä, on taas joutunut raan hyökkäyksen kohteeksi. Jälleen kerran on sama vihollinen, joka runsaan puolen vuosituhannen kuluessa, lyhyin väliajoin, on yhteensä noin 100 vuotta, hävittäen, murskaten ja murhaten, käynyt sotia pientä kansaamme vastaan, tunkeutunut alueellemme, surmaten lentoasellaan rauhallisia kansalaisia, pääasiallisesti vanhuksia, naisia ja lapsia. Neuvostoliiton uusi hyökkäys Suomeen on ikään kuin päätepiste sille politiikalle, jota Neuvostoliitto on Moskovan rauhanteosta lähtien Suomen suhteen harjoittanut, ja jonka tarkoituksena on ollut maamme itsenäisyyden tuhoaminen ja kansamme orjuus. Jakoon niitä lappuja, niin ne olin Nivalassa Vehenä Möllössä. Joo. Oli ja niin. Sieltä illalla tuli pieni varsa oli sitten välissä. Tuluttiin sinne säilyn perälle, niin muuta kuin hevoset talliin ja luokkaa suuhun ja niin polkupyörillä asemalla ja yli. Joo. Ja näissä lapuissa, kun se oli se sanoma, että nyt pitää lähteä, mitä ne. Joo. Muistatko kukaan niitä jakoa? Ei, minä en ollut kotona. Kun minä olin Välikoskella yötä, niin se oli välitön loppu. Jaha, ja niitä ei tarvinnut niinkö henkilökohtaisesti kuitata mitenkään? Joo. No, miltä se tuntui, se asia siinä vaiheessa, kun tuli tämmöinen tieto? No kyllä se arvaa, että se oli kolokkotieto. Mutta siinä vaiheessa jo tiesi, mihin lähettää. Kyllä. Jatkosottaan kutsu. No muistan selvästi, se oli tämmöinen aurinkoinen päivä, vielä kirkkaampi kuin nyt. Eihän sitä kukaan aavistanut, mutta kun puhuttiin vaan, että sillä ne huusi, että sitten voi tulla vielä sotaakin, kun sehän jo silloin enteili, että Saksan ja Venäjän välit on mennyt jo, että ne ei ole enää kunnossa. Niin varmasti. Siitäkin justiin, kun se Molotov kävi Saksassa, niin se kysyi, että eikä te puutu, ettäkö he haluaisi Suomen kanssa selvittää, kun ne halusi vallata niitä niin raivostutti, kun ne ei saanut sitä. Niin ne sanoi, että jos vaan meettä, niin he puuttuu, että he ei ole syrjästä kahta. Muistatko nää, kuka se oli, joka toi sulle sen kutsun? No, minä en tiedä, oliko niitä Melantien poikia vai mitä se oli. Joo. Mihin se oli se määräys täältä nyt mennä? No se oli ensin Suoliskuntatalolla. Sinnehän ne kaikki, ja siellä sitten sinne kahtoi papereissa, että siellä oli jo nimet valaamina talavella laitettu, että mikä mihinkin joutumaan, kun me jotka oltiin tultu se ensimmäiseen luettelun mukaan jälkeen, niin joo. Me jouduttiin kaikki sinne Sointulaan ja sitten täällä sitten huomattiin, että ihan heillä piisaakkaan miehet ja ne tuli sitten hakkeen ja kyselemään mitään koulutusta. Joo. Minkälaiset ne oli tunnelmat sinulla ja kotiväellä? Sillä hetkelläkö? No kyllähän ne ankia tunnelmat oliko, niin kesä oli tulossa ja työ eteensä ja että kyllä se hankalalta tuntui. Joo, ja mies lähtee tavallaan niin kuin tiettömälle tielle. Niin justiin. Paluuta. Joo, paluuta ei ole varma. Joo. Ja sittenhän minä tureskelin ja illalla oli siinä, mitä liekkuuen se osa ollut, olin säilyn perällä sitten, niin siellä olivat jo odottamassa ja vieraitakin oli, että niin, joo. Nyt uhuria kahtottaa. Niin. No, miten se sitten kotua se lähtö, niin oliko se samana iltana? Oli heti, ei ollut muuta kuin syönti vai siinä kuin myllyssä tuli. Joo. Ei siinä sen kumpaa taupua ollut. Ja millä sinä sieltä lähit? Polkupyörällä ajoin Ravarskylän asemalle. Joo, ja siitä junnaa? Siitä junnaa. Joo. Ylivieskan asema. Joo. Sitten asemalta? Asemalta siihen valistustalolle, eli Suoliskuntatalon asemaan. Joo. Joo. Joo, ja sielläkö teidät sitten jotenkin ryhmiteltiin? Siellä oktaaviksi annettiin sitten. Joo. Joo, että siellä niin kuin joko ne siellä sanoo joukko-osaraston ja kaikki. Joo. Minä joudun lähteä sinne niin rannan kouluun. Jaa.
No, oliko esimerkiksi Rannan koululla yksi patteristo? Vai... Se oli yksi patteristo. Joo, justi, että ne aina niinkö... Joo. Joo. No se oli sitten 8.19. päivä, kun se sitten ruvettiin, jäljettiin niitä varusteita ja kaikkia. Ja... Sitten sai käydä kotonakin aina yöt olemassa, mutta ei saanut, tai illalla ei yötä saanut. Joo. Että miten illalla käydä. Ja tuota... No kun teille nämä valmiit oli tehty, että oli tuota varusteet jaettu ja... Joo, sitten ruvettiin, se oli 21. päivä ilta, kun sanottiin, että ensimmäinen patteri ja esikuntapatteri ruvivat 10 aikana silloin illalla lastaamaan junaan tavaransa. Ja Peltonen piti joka yksikössä sitten, kun sehän oli kakkonen, oli tuolla Saveellassa ja kolmonen sitten Katajan koululla ja ykkönen Rannan koululla. Jaa. Ja me oltiin Kirkonkylän koululla ja se kolonna. Mutta kolonna jäi vielä sinne. Se ei tullut siihen meidän junnaan. Se oli se esikuntapatteri ja ensimmäinen patteri lastattiin. Ruvettiin lastaan kello 22 silloin illalla. Ja Peltonen silloin eellä kävi, ennen kuin lähdettiin ne asemalle, niin tuossa jokirannassa, se on vissiin, missä se sotaa lähden kivi, niin pitämässä siinä lähtösaarna. Jaha, joo. Ja se siinä lopussa, se oli jykevä saarna, ja sitten se tuota, lopussa sanoi, että Jumala varjelee teidän menonne ja tulonne, ja suojaa myös teidän sielunne. Joo, joo. Peltonenhan oli julistaja. Joo. Kello 4.20 me päästiin vasta lähtöön. Joo. Ja me oli ensimmäinen juna, ja sitten se... Kakkospatteri ja kolona on kai 7 aikana aamulla lähtenyt ja puolen päivän aikaan sitten tuo kolmas, se Katajan koulu. No, me sitten... Onko sulla muistikuvaa semmoisesta, tuliko siihen samaan junnaan mitään järjempiä aseita tai hevosia? No siinähän oli koko ykköspatteri. Tykkeneen? Kaikki ne roskineet. Mistä ne tykit? Tuliko ne jostakin eteenpäin vai... No ne oli jo siellä, täällä kun ne tultiin tänne, niin kaikki jo varattu. Jaha. Ne oli joo. Täällä varattu. Nehän oli justiin ne oli venäläisiltä talvisen aikana ne ykköspatteri. Nehän oli tehokkaat, kun ne 20 kilometriin ne oli kanumat. Joo. Eikö me purettiin jo ennen Joensuuta? Niin Joensuuta, joo. Joo, ennen Joensuuta purettiin pois ja niin sitten mentiin, marssimalla mentiin. Niin, Joensuun läpi. Mehän tuolla meidän junaa Liberissä laski alas kaikki kalut. Joo. Ja sitten nämä toiset ylämyllyllä. Meillä oli 14 kilometrin marssi, sillähän ne, se varasi tietysti, että me lähdettiin ensin, kun meillä oli, niin piti marssia se 14 kilometriä. Nämä vietiin sinne perille ne myöhemmin. Joo, joo. No miten, se, miten ne hevoset? Otettiin vain völjyjä? Otettiin völjyjä. Kun kerran tykit puotettiin alas, niin valijat kuntoon ja sen kun antoi mennä. Joo. No siinä sitten juhannus, se oli juhannusaatto, kun oltiin 23. päivä siellä maissa. Ja sitten juhannusiltana sitten se piettiin se iltahartaus, Torvinenhan se piti. Sitten ne lähti viemään sinne Tohmajärvelle ja... Oliko se kova paikka se ensimmäinen kosketus? Miltä se tuntui? Sinähän oli kuukausia väliä, kun oli talvisota loppunut. Joo. Ei siinä se meni luontojaan se niin. Se sykersi siihen, niin totta ne pelkäsi jo Venäjälläkin sitä, että minkälaista tuli ryöpyt tulleen. Niin. Joo. Joo, että siinä pikkusen, se oli vähän niin kuin tunnustelemista. Joo. Oliko puoli ja toisi? Joo. Pitkät matkat. No siinä oli se syy, mutta sitä ei ole julki puhuttu. Se oli semmoinen juttu, se oli silloin justiin saksalaiset hyökkäsi Tihvinaa. Kun se oli sieltä auki Pietarin motti. Joo. Että se lyö jää mottiin kokonaan täydellisesti. Ja sitten meikäläiset olisi pitänyt mennä sen syvärin yli sitten.
ottaa yhteys sinne Tihvinaan saksalaisiin panssareihin. Mutta se oli jo H-hetkikin määrätty eilispäivänä, että aamulla 10 ylitetään. Sehän on helvetin lähelle kilometriä leviä se. Niin, sitten tulikin tieto, että venäläiset varustikin, kun ne tiesi, että se tulee hirviät voimat täältä Siperiasta päin. Ja ne löi Saksan panssarikiilat hajalle ja silloin se Pietarimotti laukesi sitten. Se joutuva peräävy. Sitten ja se oli meidän onnen piru, jos se joutui ennen, niin siinä olisi joutunut kuseen, kun se, jos se antoi meidän, jos se myöhästytti, että se ryssäsen, että se antoi tulla se. Rauhan valtuuskunta ylitti aselepon linjan kannaksella 6. syyskuuta 1944. Rauhan ehtona oli Pohjois-Suomeen tulleiden saksalaisten joukkojen karkoittaminen maasta. Saksalaisten kieltäydyttyä poistumasta jouduttiin uuteen sotaan, nyt saksalaisia vastaan. Sinä Vaari, muistatko te saksalaisten perästä lähittä ja teidät kotiutettiin? Millä te lähittä sieltä ja mikä oli se viimeinen paikka, missä sinä olit, kuin pohjoisa yllällä sinä kävit? Torni. Joo. Ei, oli niin raskas kalusto, niin ei lähetty eteen. Joo. Siellä on kovat luonnonolosuhteet, huonot maastot kuljettaa raskasta kalusta. No miten te siellä kun teidät kotiutettiin, niin oliko se minkälainen riemuvoitto se oli? Uskoitteko te siellä heti, että nyt on tämäkin sota loppu? No kyllä, se rupesi varmistumaan, kun pääsi miehiä siviilimiehiä tai voinut semmoista jatkaa kukkaan. Niin, joo, kyllähän tietenkin näin on. No miten, oliko teillä siellä porukan kesken minkälaisia juhulia? Ei mitään juhulia. Joo. Se nöyrinä... Kuppilassa sai sen verran aikaa, niin sai kahvit juhu. Joo. Ja millä te sitten sieltä lähitte kohti? Me tultiin sen... Niin... Sen jojen poikkikin Kemissä. No tämä sota kun päättyi ja nyt tässä on saatu elää teidän ansiosta näitä rauhan vuosia, hyviä aikoja ja toivotaan, että niitä saadaan elellä pitkään ja sehän se ansio on, kuuluu tietenkin teille. Niin sitä ei kovin sotaa veteraania tässä vuosikymmeniä takapäin, niin sitä ei paljon arvostettu. Ei se pahalta? No kyllähän se pahalta tuntuu sen takia, että eihän sitä saanut mainitakaan, että on ollut, kun täällähän niin kommunistikin, että mitä te menittäisiin. Niin, tämähän se oli just. Joo. Eihän siitä viihtinyt paljon puhuakaan. Joo. Varrein kuin oli hiljaa. Mutta nyt nämä samat, jotka silloin sanoivat, että mitä te menitte, niin nyt ne nostaa hattua ja kunnioittaa Suomen sotien veteraania. Joo, suuresti, että se on muuttunut. Joo, se muuttunut, että se, ne on nyt vasta huomannut. Niin, tässä nyt